Se on Alex Kiviradiosta, terve. Uusin Kiviradio sekalainen seurakunta on nyt kuunneltavissa osoitteessa www.mixcloud.com kautta Kiviradio. Eli kun olet tsekannut tämän, laita lähetys kuunteluun. Tällä kertaa podcastista löytyy Alexin 90-luku, jossa kävin haastattelemassa Music Hunter levykaupamista ja Anssi Oksaa. Music Hunter on aika mielenkiintoinen paikka. Se on iso kauppa ja siellä on monta eri huonetta. Kauppa on suunnattu musiikin keräilijöille ja hyvä kauppa onkin. Dimitri kertoo jälleen ravivinkkejä ja kuulemme myös Inka ja Markon arvion kauppakeskus Redin Social Burgerin hampurilaisista. Kari Kauhoema tarjoilee jälleen vertaa suolen pätkiä ja käsittelyssä on Rek 3. Pelkkää vapisia nautii. Eli pistä podcast kuunteluun, et tule pettymään. Ja sitten vielä huomisesta suorasta lähetyksestä, joka striimataan täältä Kivimedian YouTube-kanavalta. Kello 12.00 tietysti. Luvassa on mielenkiintoinen lähetys ja kuulemme pitkästä aikaa Sami Helte eli Sam Heatin, jolta muuten ilmestyi ensi kuussa vinyyli nimeltään Blue Moments. Kassuhan myi jo loppuun Pertin valinnassa, eli hyvä, että kohta tulee levyä kaupalle. Pertin valintaan on myös tullut uusia vinyylejä Rosita Luulta, Joose Keskitalolta, Lokeelta ja nyt ensimmäiset räppivinyylitkin ovat löytäneet kaupan valikoiman. Eli Digable Planetsin 2 ensimmäistä löytyy myös Pertin valinnasta. Käy hakemassa omasi. Mutta siis takaisin kiviperjantain ohjelmistoon. Sami Helte ja Siniset hetket ohjelmassa kuunnellaan Misfitsiä. Ja vaasalaiset kollegat eli Radio Smile ovat lähettäneet meille jutun, jossa haastellaan vanhempaa ylikonstaapelia. Kello 13 levyraatiin saapuu vieraaksi crime-artisti Rude Wolf. Enempää en nyt paljasta, mitä huomenna luvassa. Mutta kuunnelkaa huomenna täältä Kivimedian YouTube-kanavalta kello 12 alkaen. Ja nyt siirtykää osoitteeseen www.mixcloud.com/kiviradio ja sekalainen seurakunta podcast pyörimään.